Tervehdystä vaan kaikille. Pannaan näin päin tuo kuva. Tällaista siellä matkakeskuksessa on tällä kertaa. Parkkihallissa tuli vähän ohikulkumatkalla tässä käymään, kun tuli vähän asiaakin tuonne keskustan suuntaan. Kuten näette, tässä on taas tätä sähkölatauspaikkaa. Tai mitä voikaan ladata muuta kuin sähköä. Sähköautien latauspaikka. Mäpä otan teille ihan tuon näkymä. Yksi auto lataa ja tämmönen ruutumäärä tässä tähän asti. Ja tuolla saakka on niin kanssa. Ja tuo sen takana on vielä sitten auto. Ja ja on siellä vissiin 30, mutta kuitenkin tämmönen määrä ruutuja. Ja tyhjää. Ja nyt on kun katsoo, niin keskustan parkkihallista kyse ja siellä kaivattais kyllä tosiaan vähän tätä pysäköintitilaa, niin vähempikin riittäisi nämä ylikäytöllä. Ja tämmöistä harrastetaan. Älytön määrä ruutuja ja 1-3 on nyt käytössä. Erittäin, että onko yksi sähköauto vai muut sähköautoja vai ei. Kuitenkin näin tämä Jyväsparkin toiminta toimii. Tämmöistä syrjivää toimintaa ja turhuuteen käytetään rahaa ja hankaloitetaan asiakkaiden elämää. No, eihän tässä kuulkaa kummempaa. Sitten niin lähdetään käymään siellä, missä pitääkin. Ja jatketaan matkaa toiseen suuntaan. Ei muuta kuin moro.